Muista suojata silmäsi, vaatteesi ja kaikki muu suojausta kaipaava, kuten kivetykset, sorat ja kasvit. Kun pinta pesun jälkeen näyttää ja tuntuu kuivalta, aloita pohjamaalaus. Pohjustepuun suoja suojaa puuta laholta ja sinistymäsieneltä. Pohjustepuun suoja levitetään vain paljaisiin puukohtiin. Koko seinää ei tarvitse pohjustaa. Kertasively riittää. Pohjamaalaa pohjustetut puupinnat, kun pohjustepuun suoja on kuivunut. Vain puupaljaat pinnat maalataan, eli koko seinää ei tarvitse käsitellä. Käsittele myös lautojen ja rimojen alapäät, jotta sadevesi ei pääse imeytymään puuhun ja irrottamaan maalia. Anna kuivua noin vuorokausi. Pintamaalaa kaikki pinnat 1-2 kertaan. Sekoita maali huolellisesti purkin pohjaa myöten ennen maalausta. Talon väriä vaihdettaessa suositellaan 2 maalauskertaa. Anna maalin kuivua noin 4 tuntia ennen toista maalikerrosta.